Näin me olemme siirtyneet takaisin tuonne Tikkurilan keskustaan lähelle poliisiaseman taloa. Ja erittäin hyvässä yhteistyössä kaupungin viranomaisten ja virkamiesten kanssa on järjestäjät saaneet tilaisuuden tämän rallin järjestää. Katsastuksessa tarkistetaan autosta noin pääpiirteittäin turvavarusteet, tukikaaret, turvavyöt, ajopuvut, kypärät ja niin edelleen. Ja vasta kilpailun jälkeen tehdään sitten lopullinen katsastus moottoreiden ja muiden osalta. Ja tässä katsastuksessa ja tämän katsastuksen yhteydessä kilpailijat saavat myöskin arpoa itse kilpailunumeronsa, joka on erittäin harvinaista. Ja siitä ovat myöskin kansainväliset autourheiluihmiset olleet erittäin innostuneita ja myöskin kilpailijat pitävät tästä tyylistä. Eli toisin sanoen, ennen kilpailun tuloa ei tiedetä, ajetaanko numerolla 1 vai ajetaanko numerolla 43. Tämä pikataival tullaan ajamaan suurin piirtein kaikkien kilpailijoiden osalta niin sanotulla racing-renkailla eli slikseillä, joissa ei ole kuvioita lainkaan, koska tässä on pääasiassa asfalttia. Tulette kyllä joissakin paikoissa näkemään myöskin muutamia hiekkaosuuksia, mutta ne ovat sen verran lyhyitä. Ja kilpailijat ovat päättäneet, että tuo nimenomainen racing-rengas, jolla yleensä ajetaan rata-ajoja, on juuri se oikea rengas, millä tällä erikoiskokeella ajetaan. Tämä on vaativa pätkä, jossa vaaditaan kuljettajalta paljon. Ja sitten ensimmäiseen starttiin Raimo Hietanen, Heikki Blomsteen on saanut arvonnassa numeron 1. Ja Raimo tuloo, sanotaan, pohjalainen metallialan yrittäjä, tulee Vaasasta ja ajokkina A-ryhmän Opel Manta. Ja kartturina istuu siellä Jukka Karjalainen, joka ei ole tämä Ki Karjalainen ja mustat lasit, vaan hän on nimenomaan tuolta alunperin Kajaanista ja itse myöskin paljon ajanut kilpaa, mutta nyt sitten päätynyt tuohon kakkoskuskin pallille. Me saimme siis startin sieltä ensimmäiseltä erikoiskokeelta ja näin kilpailijat ovat lähteneet liikkeelle ja kiertävät tätä rataa nyt sitten silmä tarkkana. Nimenomaan tässä tarvitaan vielä enemmän ajolinjoja kuin hiekka teillä. 36. näyttää meidän tulostaulumme, kun idän pikajuna Seppo Mustonen Yrjö Pesosen kanssa on seuraavana viivalla. Ja Seppohan ajaa Lancia Delta Integraalella, eli tällaisella autolla, joka maksaisi varmasti Suomessa yli 600 000 markkaa, mutta kuten huomaatte, rekisterinumero on punavalkoinen ja se on silloin tulliton auto. Seppo on Joensuusta, hän on ollut hiukan vaisu täällä, mutta ajoi kuitenkin erittäin kovaa tässä viime yönä tuolla Itärallissa ja hän voitti siellä. Nyt kuitenkin edelliseen päivään ja Seppo on 6. tässä ensimmäisellä erikoiskokeella. Hän on siis Joensuun poikia ja vauhtia riittää. Mutta sitten, hyvät naiset ja herrat, kotipolullaan Juha Miettinen, Olli Grönholm. Juha on suurin piirtein aivan tarkalleen omalla kotipolullaan. Hänellä oli autokorjaamo aikanaan juuri tällä samalla erikoiskokeella eräällä osalla siitä. Ja hän varmasti tietää, millä tavalla liikutaan. Huippunopea Sierra Cosworth, jolla on muun muassa saatu 7. sijaa EM-sarjan Hellendorallista Hollannissa. Ja kotikenttä etu Juhalle tuo varmasti kovan tuloksen täältä, kuten hetken kuluttua voitte nähdä. Ja 4. sija on Juhalla tältä erikoiskokeelta. Turkkilainen melkein ja Turkin mestari tässä istuu ja odottelee ensin katsastusta ja sitten lähtövuoroa. Auto on aika hyvän näköinen, mutta onko se nyt kuitenkin sitten pienestä koostaan johtuen niin markkinoiden tehottomin tai kilpailuautona tehottomin, voiko näin raakasti sanoa? Ei tietenkään näin voi sanoa. Kyllä siellä tulee vielä tehottomampia ja tämähän on tehty tehtaalla parhaaseen kuntoon. Että täältä on kutiteltu jo toista 100 hevosvoimaa. Kilu Aho siis voisi sanoa, että hän on kuin Don Quixote ja käy todella taistelua tuulimyllyjä vastaan. Siellä on Sancho Panchona eli aseenkantajana pesisvirtuosi Timo Hakala, joka tuntee taas tuon pesäpallon puolen. Tämän Tikkurilan kisan aattona Kalevi Aho testasi autoa ja erilaisia renkaita Hyvinkään rallycross-radalla ja siellä hän sai muuten hyvää tulosta ja tietoa myöskin tähän kilpailuun. Niin kuin tuossa haastattelussa todettiin, Kilu on Turkin mestari ja hänellä on myöskin ulkomaalaiset kilvet. Hän oli 33. tällä ensimmäisellä erikoiskokeella. Erittäin hyvä saavutus tuolla pienellä autolla. Seuraavaksi hypähtää jo paikalle sitten Jouko Tiri-Pekka Salo. Jokke on Oulusta ja hän lähti tälle kaudelle A-ryhmän Subarulla ja useat hymyilivät tuolle valinnalle, mutta ei enää. Team Kervinen on näyttänyt, että Japanin rauta juoksee ja Kervinenhän on sieltä Oulusta ja hän on tämän auton pääsponsori Ukko Kervinen, joka itse aikanaan ajoi rallia erittäin ansiokkaasti. Tässä Jouko Tiri-Pekka Salo, ajonäytteitä, tyylinäytteitä nelivetoisella lähes vakioisella autolla. Täällä siis todellakin ajetaan, kaikki ajavat A-ryhmässä ilman mitään luokkaeroja. Joten tähän on saanut siis hankkia joko A-ryhmän auton tai sitten tyytyä vähäisempään. Ja tässä Petteri Lindström, Jari Hyrylä. Petteri
on VV-auton palveluksessa, hän on autoinsinööri ja näin tietysti Audi kuuluu sitten hänen ajokkiinsa. Hän ajelee täällä nyt uudella Audi 200, joka on lähes ensi esittelyissä täällä suomalaisilla rallipoluilla. Petteri on käynyt harjoittelemassa ja testaamassa tuolla Upiniemen sotilasalueella, vietyään siellä piirimyyjiä, ja siellä oli todella tunnelma katossa, kun Petteri tuli aina piirimyyjien kanssa maaliin, miesten, jotka olivat ensimmäistä kertaa elämässään rallissa mukana. Täällä kuitenkin Jari Hyrylä on tottunut istumaan kyydissä, hän lukee nuotteja, kilpailijat ovat saaneet ajaa tämän pätkän kertaalleen läpi noin puolentoista tunnin ajan, ehkä ehtivät useammankin kerran ajamaan, kuten Jussi Mäkynen, Pekka Mäkynen, veljespari parhaasta päästä. Tämä auto on muuten Carlos Sainzin entinen, siis Espanjan mestarin, joka myöskin ajaa nykyään Juha Kankkusen kanssa samassa tiimissä. Ja ihan kesken kaiken, kun Jussi on liikkeellä ja Kankkusesta puhuttiin, sanottakoon, että Juha Kankkunen testaa nimenomaan tänään, en sano missä, koska hän haluaa olla salaisella testipaikalla, mutta Suomessa kuitenkin. Ja tässä on sitten tällainen kossytiimi, niin kuin sanotaan. Cosworth, jossa on tehoa siellä lähemmäksi 300 hevosvoimaa, eli se mitä ykkösryhmässä saa olla. Ja tuo edellinen kilpailu meni sitten Sakulle ja Mikko oli muualla, ja mitä näin jälkikäteen ajatellen, olisitko kuitenkin mieluummin ollut Keravalla? No ei, kyllä meillä oli alusta asti se ohjelma, se Ruotsin kilpailu, että se vaan näiden järjestäjien sähelyksestä, se että ne muutti päivämäärää, niin johtui se, että meidän piti olla muualla. Onko kuitenkin mahdollisuus vielä vaikkapa tuohon kokonaiskilpailun voittoon? Kyllä, meillä mahdollisuus on. Ei tässä vielä ole periksi annettu. Tietenkin aina vaikeutuu. Meillä oli vielä ongelmia tuossa moottorin kanssa eilen illalle. Tässä on melkein vakiokone nyt paikallaan, mutta koitetaan mennä. Onhan tässä matkassa hyvä ajettavuus, niin koitetaan sillä. Ja kyllä Mikko koittaakin. Mikael Sundström, Juha Repo. Hän viime hetkellä tämän kauden alussa sai Juha Repon kyytiinsä, kun hänen entinen kakkoskuljettajansa hyppäsi Timo Salosen kakkoskuljettajaksi. Ja tässä siis Mikko jätti todella Keravan väliin, mutta hän hakee kuitenkin mahdollisuutta voittaa kilpailu siitä huolimatta. Ja 3-2-3 nelivetoinen turbo, joka kuitenkaan ei ole siis täydessä vedossa nimenomaan tänään, kuten Mikko tuossa kertoi, mutta se ei tahtia haittaa. Hän on toinen tällä erikoiskokeella. Huomenta Saku, kilpailun alkuun on muutama tunti ja harjoitukset on tehty, se määrä mitä saatiin tehdä, miltä rata näyttää? Rata näyttää oikein hyvältä ja on kiva, että sekoitellaan nyt asfalttiin joka paikkaan, että se on se mistä mä tykkään. Ja erikoiskoe 2 on todella vaativa, että mä uskon, että vaikka kilometrejä on vähän, niin aikaeroja tulee isoja, koska ylityksiä on paljon. No viime kisassa ei Mikko Sundström ollut mukana ja silloin sinä otit selvän voiton. Siinä oli tietysti osasyynä juuri tuo asfaltti ja se kokemus, mitä kävi Tahvenistolta hakemassa. Mitäs tänään, kun Mikko on mukana, niin onko taktiikkaa jotain muutoksia vai täysillä koko ajan? Kyllä meillä, kun se samaan tiimiin kuuluu, niin meillä on vähän, että katsellaan tämä nokkimisjärjestys sen mukaan, miten ajellaan. Että ei meillä nyt niin tarkalleen ole se, kumpi voittaa. Tallipäällikkö ei kuitenkaan sanonut, kumman pitää voittaa. Ei ole, ja pasti on edelleen muuten mukana, että kyllä tässä monta kantoa on kaskessa. Kyllä vain, ja siinä on Saku Vierimaa sitten Roman Fermanin kanssa. Ferman on muuten kokenut kakkoskuljettaja, ajanut monen kovan kaverin kanssa, muassa Leo Kinnusen kanssa hyviä tuloksia. Espoolainen autokauppias on päässyt vauhtiin nyt tällä kertaa, ja hän on muun muassa voittanut Keravan ja SM2-rallin myöskin. Ja todella Saku on erikoistunut asfalttispesialisti. Hän on joskus ajanut myöskin kilpaa asfaltilla todellisuudessa leikki mielellä, mutta kaikesta huolimatta hän menestyi silloinkin. On käynyt myöskin Ahvenistön moottoristadionilla harjoittelemassa nimenomaan näitä Keravaa ja Tikkurilaa varten, kolmas tällä erikoiskokeella. Seuraavaksi asettui viivalle Martti Lukka, Erkki Pakkanen numerolla 10 ja Junnu Mestaruuden hän hävisi muutama aika sitten Timo Kuiviselle ihan ikään kuin kielen mitalla. Ja tuo Timo taas sitten, Kuivinen, ei ole tässä sarjassa mukana, mutta Lukka tulee. Ja hänellä on N-viritteinen Lancia HF, eli toisin sanoen hänellä on niin sanottu vakioauto. Hän antaa runsaasti tasoitusta muille kilpailijoille, mutta sitä tarkemmat ovat sitten Martin ajolinjat, kun hän tuolta ottaa 26. sijaan tällä erikoiskokeella. Seuraavaksi on paikalla Kari Kivenen, Riston Nisula. Ja Karilla on sitten tuo Audi tuolla. Kari on yllätysvalmis ja oli ensimmäisen kesän SM toinen sija. Jos katsotaan tuota autoa, niin kyllä sielläkin siirtokilvet pilkottelevat. Ja tämä on tätä vanhempaa mallia oleva Audi Quattro. Audihan tuli Suomeen joskus vuonna 80 Michel Moutonin testaamana. Ja siitä sitten Hannu Mikkola intoutui juuri tuohon ajokkiin ja sieltä Audi nousi korkealle.
kunnes nyt on Lanciat tulleet tähän Audin hegemonian väliin. Tässä kuitenkin Kari Kiven Audi. Seuraavana on Simo Seppälä, Ossi Seppälä. Ja tämä Simo-poika on sellainen sarjan hiljainen puurtaja, ajaa N-ryhmän Lancialla. Ja hän ilmoittautui ensimmäisten porukassa. Simo on hentorakenteinen kaveri ja näin hän joutuu noita ranteitaan harjoituttamaan entistä enemmän juuri pitääkseen tämän Raisunkin, vaikka N-ryhmä onkin, niin Raisun Lancian kuitenkin hyvin käsissä. Ja Raisu on myöskin ajolinja, pientä heittoa siinä asfaltilla, siinä myöskin sekunnin sadasosat häviävät. Tämä pitäisi ajaa ilman ylimääräisiä sladdeja, 30. Salanimi Lasse Lahti. Tämän salanimen taakse kätkeytyy kuulu autourheilu sukua oleva henkilö, jonka nimeä me sitten paljasta, vaikka tiedämmekin, Kari Alajuuri istuu hänellä kakkoskuljettajana. Ja hän osti tässä jokin aika sitten Risto Burilta tämän erittäin nopean Lancia Integraalen. Ja heti 10 joukko on Keravalla viime kilpailussa ja voidaan sanoa, että kuuluu mustana hevosena tämän rallin voittajasuosikkeihin, mutta mitä tapahtuu? Lasse pyöräyttää ajokkinsa. Näin haetaan uudelleen vaihdetta. Hän kuitenkin taitavana kaverina muisti painaa kytkimen pohjaan. Timo Mäkisen ohjeiden mukaisesti, kun liukkaalla ajetaan kytkin pohjaan, jarrut myöskin pohjaan. Siinä vaiheessa normaalisti liukkaalla kyllä irrotetaankin joskus jarrua, mutta tässä ei ollut varaa, oli muuten mennyt nuo kalliit mainokset. Ja näin Lasse Lahti 38. ensimmäisellä erikoiskokeella. Ei mikään ihme tuon pyörähdyksen jälkeen, katsotaanpa se uudelleen. Tuomatsaa ajolinja oli pikkusen väärä ja jarru poliin osui vähän liian aikaisin paikalle. Näette jarruvalot palaavat. Nyt jarru irti, kytkin on pohjassa. Sen jälkeen hän yrittää pyöräyttää 360 astetta, ei aivan riittänyt. Ja siinä meni Lasselta ensimmäisen erikoiskokeen mahdollisuus. Jarmo Mikkonen, Keijo Eerola ovat seuraavana lähtövuorossa. Ja Helsingin urheiluautoilijoista on Jarmo ja Lammin UA:sta on Keijo Eerola. Ja Jarmo on erittäin kova, häntä sanotaan Jaffa Mikkoseksi. Hän on todella nopea kaveri ja sanoisin, että hyvät katsojat, huomioikaa tämä nimi tulevaisuutta ajatellen. 5 vuoden kuluessa Jarmo Mikkonen on vähän samaa luultavasti kuin Hannu Mikkola nykyään tai joku Markku Aleen. Sen verran nopeutta on ollut Jarmo Mikkosella. Hän on nyt 6. tällä erikoiskokeella. Ja numero 15 on sarjan ehkä kansainvälisin nimi, Lasse Lampi-Pentti Kuukkala. Lasse on tuolta Someron suunnalta ja hän on Mitsu Galant VR4:ssa. Tämä auto, Lasse istuu muuten vasemmalla puolella, hän ajaa japanilaisen kilvin. Ja poliisimies Kuukkala siellä vierellä, hän on saanut pitkiä virkavapaita. He ovat ajaneet myöskin tuolta tuolla pitkällä kauko-idässä. He kuuluvat näihin itämaisiin miehiin. Ja tämä Lasse Lampi oli myöskin Monte Carlo-rallin tuollaisessa rengastestaajana ja myöskin sitten nuotittajana. Se auto kääntyi myöskin, takapyörät kääntyivät tuossa autossa, kun Risto Salmela, Ilkka Jalonen numero 16 on lähtövuorossa. Ja Risto Salmela on Rovaniemeltä ja Ilkka Jalonen Tapiolan urheiluautoilijasta. Ilkka Jalosen velipoika Jukka on taas sitten näitä Pariisin Dakar-rallin kiertäjiä. Ja jos oikein muistan tuon rekisterinumeron, niin taitaa olla Mika Arpiaisen entinen auto, jolla on jopa voitettu Suomen mestaruuksia. Ja nyt sitten Risto Salmela ohjaa tätä autoa. Näyttävän näköinen sisääntulo, ei lipsahduksia tuossa, missä Lasse pyöräytti autonsa. Ja 29. yleiskilpailussa tällä ensimmäisellä erikoiskokeella, joka sieltä oikeasta laidasta tuo numero näkyy. Ja toinen tulevaisuuden nimi, Markus Grönholm, Ilkka Riipinen. Markus on 9 päivää sitten päässyt armeijasta. Hän on kuitenkin ajanut koko ajan kilpaa sinä aikana. Hän on saanut erittäin mukavasti näitä lomia ja se on annettava kiitos sinne puolustusvoimien suuntaan. Markus on nuori yllättäjä ja hän oli junnujen SM-sarjassa huippusijoituksella. Tämä pari on lähdössä kohti ulkomaan markkinoita. Nyt kuitenkin ajetaan miljoonaralli täyteen. 13. tällä ensimmäisellä erikoiskokeella. Markuksella ei ole vielä oikein selvää kuvaa tästä asfalttiajamisesta. Hänen ajolinjansa hakevat ja haparoivat hiukan nimenomaan asfaltilla. Hiekalla mennään kovaa, kuten menee myöskin Teemu Tahko ja Jarmo Vehkakoski, jotka antavat muille aika paljon tasoitusta. Auto nimittäin vetää vain edestä, kun tähän mennessä on lähes kaikki olleet nelivetoisia. Tosin se Oppeli siellä ensimmäisenä ei. Teemu on tässä nyt sitten sellainen mies, joka on ollut nämä kaikki suomalaiset rallit mukana, mitä täällä on ajettu. Monet kerrat Jyväskylän suurajoissa, Hankirallissa. Ja hän on ollut uskollinen nyt jo pitkään aikaa nimenomaan VW Golfille, vaikka saman tiimin kaverit muut ajavatkin sitten jo näillä tehokkaammilla Audeilla.
Teemulla on myöskin lähiaikoina syntynyt uusi nuori lapsi, joten onnea siitä Teemulle. Ja 19 on Samsa Junnila, Timo Tuominen, joka on kärkimiehiä, oli viime vuoden Tallinnan rallin voittaja, siis edellisenä vuonna. Ja tässä keltainen peukeotti Peugeot pikkumalli menee hurjaa vauhtia. Ja Timo Tuominen, autoliikkeen toimitusjohtaja, istuu kakkoskuljettajana, kuten on istunut Samsan kyydissä monet vuodet. Samsa on muuten ammatiltaan ihan alunperin taksikuljettaja, mutta nyt tämä ralli on melkein häneltä tuon ammatin vienyt. Mika Sillankorva, Veijo Vainio. Minna Sillankorva voitti viime yönä lopullisesti naisten mestaruuden voitettua naisten kisan Itärallissa. Ja Mika ajaa nyt sitten siskon puolesta täällä Miljoonarallissa. Ja Mika on todellakin myöskin pitkän linjan puurtaja tässä rallihommassa. Hän on kokenut kaveri, jolla on kokemusta myöskin näistä isommista autosta. Hän kuuluu tähän Rahtari-sarjaan. 22. tällä erikoiskokeella.